taivaallista huomenta. On nyt vähän jännästi ruvennut tepsuttelemaan toi sade täällä, niin en oikein tiedä, että pitäisikö sitä aurinkovarjoa aukaista vai ei. Olisi vähän kiva, jos tota suojelisi kuitenkin tätä puhelinta, mutta toisaalta on se niin antoisaa kentää viidakko, ei kun V-logikäsineellä tätä V-logikädellä tätä kännykkää. Et melkein tekee mieli käyttää sateenvarjovallan oman onnensa nojaan, kun kuuntelemme riplatusta, mikä metsäämme ympäröi, niin se on kyllä tässä kokemuksessa kaikista huumaavinta, puhumattakaan väriloistosta, millaisen se meille suo. Tommottia. Semmonen. Harmi, kun on ruvennut vähän mässy maistumaan turhankin kanssa tässä ja en ole pystynyt nukkua, enkä ole pystynyt biisien selaamista lopettaa, niin ihminen tuntuu raunioituneemmalta päivä päivältä enemmän. Pystyn kyllä lyllertämään PL, eli power lyllerrystä, mutta on ollut tätä pahat herkuttelut ja pahat biisien selaamiset. Unelmien biisejä toki tulee, mutta ei niitä kukaan tule kuulemaan, kun en jaksa yhdistellä niitä uutta radiokokemusta varten, vaan sukellan yhä syvemmälle addiktioni syövereihin. Olenkohan minä persoonana täysin uniikki, kun minulla on tämmöinen riippuvuussuhde suklaaseen ja biisien selaamiseen. Olen sitä kautta hommannut itselleni ihmisarvon, tai pikemminkin kaivannut semmoisen kuopan, mistä usein mietin, että onkohan tästä kuopasta edes ulospääsyä, että olenkohan minä, mä en halua sanoa psykoosissa, mutta jossain semmoisessa tilassa, mistä ei ole poispääsyä. Kaikki oikeutuksen ovet ovat suljetut ja sen kautta minun on mahdoton murtautua tästä addiktion kehästä, minkä olen onnistunut niin aukottomasti itselleni perustelemaan, että vielä yksi päivä, vielä yksi biisi, vielä yksi suklaalevy. Aina löytyy riemastuttavia biisejä, mutta sitten kun maksat kuitenkin hinnan suklaalla, että kestäisit biisien selaamista ja saisit itsesi teennäisesti piristymään edes varttitunniksi, niin se on kyllä semmoinen hinta, mitä en haluaisi kiireesti maksaa. Ja huomaan silti maksavani sen kerta kerran jälkeen uudestaan. Vaikea addiktion kehä. Se oli hauska, kun Villonil oli semmonen, olikohan serkkupoika tuli kylään ja siinä soitettiin syntikkaa ja siinä oli tuhkaa ja kaljaa. Niin mä ajattelin silleen, että oispa mullakin syntikkaa, tuhkaa ja kaljaa, mut sit mä ajattelin, että mulla on vähän niinku sisäisesti, vaikka mun kämppä onkin vähän tuhkainen, niin mun artistiset meriitit löytyvät mun sisäisestä tuhkastani. Mun sisäinen tuhka on se, mikä ikään kuin sitten saa mut kukoistamaan taiteilijana. Että ei ole välttämättä, no, kämpän siisteys ei ole mikään mittari, enkä mä siitä näkökulmasta, siitä katsantokannasta lähtenyt sitä asiaa kommentoimaan, vaan jotenkin tuntuu, että minun turpeuteni on se suurin, pitäisi keksiä joku uusi sana sille. Se ei ilmennä rappiotani, mutta se myös ilmentää tavallaan sitä asioiden pysähtyneisyyttä, mutta samalla se voi myös mukavalla tavalla ilmentää sitä omaa luovuuden kehää. Sääli vaan, että sielun palo on nitistetty jatkuvalla addiktiokäyttäytymisellä. Lol. Tämä on vähän tämmönen parodiavideo omasta elämästäni, että toivottavasti ei ole liian paha video, että mä teen satiiria välillä omasta elämästäni, koska eihän tässä muuten mitään järkeä olisikaan, jos ei pystyisi myös naurahtaa sille, miten kauhoa kaksinkäsi vähän shoklittiin feissiin, sama kuin tykittää kahvia naamariin ja selailee biisejä ja unelmoi, että olisi joku
DJ, tietsä, että olisi green screeni, studiohuone ja Hawaii-paita ja hikinauha ja savukone. Ja sitten lähtisi yhtäkkiä tuntaa, kattokaa mikä taivas, jes. Niin, rökkötiröö. Semmonen rökkötiröö olisi kyllä hyvä, että tulisi musiikkia, mutta kuulemma Record Box, Bioneer Softa, niin siihenkin joutuu asentamaan väkisin jonkun uuden version, kun nykyinen ilmaislisenssi, mikä lieneekään, päättyy joulukuussa. Joten en tiedä, elämme vähän kummallisia aikoja ja kaikki on vaan tekosyytä, mutta johan niitä Peteradioita on 6 kappaletta ilmestynyt. Se on trilogia ikään kuin tuplaten, joten en tiedä, on tavallaan kyllä saatu asioita liikkeelle ja luomisen tuskan kautta myös tehty asioita ja löydetty yhteisöllisyyttä ja sanailua, sananvaihtoa ihanien luovien tyyppien kanssa. Mutta ehkä mun tosiaan kohtaloni on paisua megatokyomaisiin mittoihin. Megatokyo is about to explode, tiedätkö, kun ennen oli VHS-kasetteja, missä oli anime, manga-videoksi sitä kutsuttiin, niin siellä oli anime. Ja sitten siellä animessa oli aina se mainos, missä rummutettiin Akiran soundtrackia, eli tuli ne klukklukklukluk. No ette te tiedä, te ette ole ajanut mopolla Akirassa. Niin siinä oli semmoinen klukklukklukluk, niin Megatokyo is about to explode, niin mä niinku just viittaan siihen lihomiseen, että jos lihoa tarpeeksi, niin on sit niinku megatokyomaisissa mitoissa. Niin sitä mä vaan. Te, osa teistä tietää tätä Lyllertäjän vitsirepertuaarissa tuon jo unohdettuna klassikkona, mutta mä toivon, että joku teistä kuulee sen vitsin nyt vasta ensi kertaa, niin silloinhan sillä vitsillä on jotain arvoakin. Vitsi, kun on kaunista. Lol, vitsi. Kattokaa. Jes, kädet ilmaan. Mä tein tahallani 4K-videoa, koska mä vedin sisäiset tantrumit siitä, että en tehnyt viimeksi 4K:ta. Niin se oli kyllä paha juttu. Vitsi, kuoka. Tää on niinku tämmönen... Niin ihan ubbeet. Joo, sisäistä on tuhkani ja syntikkani, että siksi mulla on niin iso maha, kun mä joudun kantaa siellä tuhkaa ja syntikkaa monta kiloa, niin tuhkaa ja luovuutta. Niin siksi mulla on niin iso maha. Kaikenlaisia tryffeleitä vetänyt tässä. Vetänyt tryffeleitä naamaa. Mitä tuolla on? Vetänyt tryffeleit naamaan tässä näin, kuin viimeistä päivää, että on se kyllä semmoista. Pakko vielä sitä toiseen. Mä muistaakseni sanoin sille sairaanhoitajalle, että mä en pysty lopettamaan mitään. Oh yes! Tiedätkö mikä tästä kädestä tulee mieleen? Vähän niin kuin pingviinin käsi. Batman 2, Batman paluu. Samanlaiset Chester Koppelpot sormet. Ja sateenvarjokin on mukana, jos alkaa lutkutus, mutta katsokaa tätä. Tää on kaunista. Me elämme kauneudessa. Että vaikka mun lyllerrys onkin obeesiutta, niin tämä kultainen, tosi hieno kultainen niin kuin meri, mikä niin kuin optiikaskin silleen korostuu räikeästi. Se on ihan uskomattoman kaunista. Vähän niin kuin Roope Ankka olisi päässyt sinne kolikkomereensä vihdoinkin pelmahtamaan, niin Ei tässä voi ku lumoutua täysin näkemästään. Mut nyt sit tietysti tulee vähän tämmönen lyllerrysprobleema. Tässä ei kato näy. Kamerassa ei välity kuinka jyrkkä toi on, joten mennäänkin sit tätä kautta. Se on vähemmän jyrkkä sitten. Miks pitäis niinku tieten tahtojen nilkkaansa taittaa? Muistakaa sit, jos olette Helsingin kuuleja skeittaajia, niin tässä voi vetää Ollia. No niin, sitten jatketaan eteenpäin. Kauhea toi pörinä tuolla taustalla, mutta se on... Kato, iso hengäskoko. Iso. Ne on varmaan mennyt jo nukkumaan, mutta pakko käydä kattoa, kuinka iso. Tosi iso. On se Marko Vanhanen, kuulkaa. Marko Vanhasella on vahvin tahdonvoima, mitä mä oon ikinä nähnyt tai kuullut. Se vaan päätti, että nyt mun pitää laihtua
joku 20 kiloa tai mitä se ikinä laihtukaan, että se vaan saman tien laihtui 20 kiloa. Eli sille ei ole mitään niin kuin tahdonvoimallisia ongelmia. Ja samalla meitsi on tämmönen lower life being. Mä oon alempi elämänmuoto, että mä vaan keksin selityksiä sille, miksi ei voisi hyperlaihtua sekunnissa 20 kiloa niin kuin Marko Vanhanen. Että oli se kyllä hatunnoston arvoinen temppu, että nyt on varmasti olo kevyempi, kun laihtui niin saateristi niin lyhyessä ajassa. Oi vitsi, kivan näköistä. Kivan näköistä 4K-meininkiä. Ja oli vaan vaikea mennä eteenpäin, kun vähän hengästynyt ja pötsiikin päässyt kertymään, kun lappaa pakkomielteen omaisesti sitä suklaat. Kattokaa vitsi. Oh. Nämä on hieno. Minä laitoin värisävyä vähän oudon eräänlaiseksi, mutta jonkin nimistä värisävyä. Tossa menee polun tapainen. Otetaan onkeamme. Niin tää on kyllä tosi kiva. Toi näyttää luulta. Tai no ei se ole luulta näköinen, ei ole luulon tiedon väärti. Oisittepa kuullut, miten hienosti mikrofoni kajahti pieru, kun näpsäytin keilapallon samalla kun väänsin paskaa. Näpsäytin keilapallo golfpallon samalla kun väänsin paskaa. No niin, löytyhän se polku. Vähän piti venyttää fyysistä jaksavuutta, mutta kyllä se polku sieltä, se löytyi sieltä. Joo, mut pakkomielteestä toiseen, eihän sille mahda minkään, että huhhuh, kattokaa nyt, pörskeleskuun. It is real now. Real Madrid. Italia 90, voitti jalkapallossa. Ja eikö se ollutkin Ferrari, millä Miami Viceissa ajettiin? Mun piti joskus googlettaa, että onko YouTubessa kunnon Ferrarin koeajoja. Se on sen laatikkomaisen Ferrarin koeajoja. Niin kuin kun Crocetti ajo vähän Ferrarilla. Niin pitäisi vähän testata vähän YouTubessa vähän koeajoa. Mutta semmoista se on. Kattokaa nyt. Syysvärejä 4K. Väriloistossa. Meinas taittua. Nilkka. Nilkka. No niin. Eikös tämä olekin kaunista? Tää on. Vähän haisee kyllä ikävästi polttoaineen ja muovin ja muun sulan yhdistelmät, mutta ei anneta sen häiritä itseämme. Siellä on naapuri jälleen rehvakkaasti työn tuoksinnassa. Varmasti se niinku sitten synnyttää tänne tämmöstä omaa tuoksuelementtiään. Vähän olisin toivonut enemmän vielä sateen riplatusta tuohon sateenvarjon päälle, mutta ehkä me onnistutaan vielä yhteistuumin saamaan myös sitä sadetunnetta tähän yhteiseen aamun kävelyhetkeemme. Voin kertoa teille salaisuuden. Ei muakaan nyt ihan hirveästi naurata noi pierut, mutta se on semmoista kadotettujen menetettyä onttoa naurua, mitä multa tulee. Et se on semmoinen ha ha ha, hitto kun on hauskaa, mutta ei sitä oikein jaksa muullakaan tavoin enää esiintyä.
tämmöisenä peräkylän klounina, vaan on se vaan pakko vedellä joskus ihan omaa showta täällä. Näinhän se on vaan nähtävä. Väsynyt mies lyllertää. Mulla oli jotain muutakin asiaa muuten. Mä en vaan muista, mihin se liittyy. Se oli, tämän videon nimeksi tulee syysvärien loistoa 4K:na. Niin silloin on hyvä, jos tulee yhtäkkiä se pieru, mutta en mä tiedä, onko se mitenkään hauskaa. Tuossa on kivimanttelin periä tuossa. Tuossa noin, tuossa. Tuolla toi keltaisuus minua kiinnostaa. Sinne päin olenkin TL teholyllertämässä. Tässä, hui. Mä muistan, oliks mulla jotain vielä. Hitsi, mulla oli kivaa lisättävää tähän videoon vielä, mutta mä unohdin jo, mitä se kiva oli. Tosi hyvä sää, tosi viileetä, tosi muikea lyllärryskeli, nilkat vähän vaarassa, pötsi samoin, mutta ukkoa voi yrittää vaan parhaansa. Että, niin kuin tässä, itse kuunnellaan vähän aikaa, ratinaa, ratiriti, ralla, kun tuli sade, haua. Tykkään kyllä tästä mahdollisuudesta pitää V-logikättä jälleen kerran ojossa, että kaikista takaiskuista huolimatta. Se, että pystyn laiduntamaan. Mutta on se kyllä ihanaa. YouTube-taivas on täynnä ihania tähtiä. Ja se ei rajoitu pelkästään sisällön tuottajiin, vaan myös ihmiset, jotka kommentoivat, ovat usein semmosia ihania valopilkkuja tube-taivaalla. Niin se, oi, nyt lahos tonne syvimpään tuo. Meinasin astua harhaan. Tässä kattokaas. Syysvärien loistoa 4K:n sys. Oh. Tässä on tämmöstä iänikuista tuntua. Mutta riikin kukkaileminen on tosiaan jäänyt taka-alalle ja jäljellä on vain kursaileminen, kursailematon esiintyminen. Niin hyvässä kuin pahassa, niin tämmöinen minä olen. Ei ainakaan tarvitse soittaa teeskentelyvirsiä. Piru vie, kun olisi jämptimmät nilkat, mutta kun ei ole. Olikohan mulla tallahasseesti tai sanottava? Ei tainnut olla. Hienoa, että hän sai se näytön ohjaimen. Se kyllä hyvä. Hyvä on, että projektit etenee. Luovuustasolla olisi tosi kiva, jos olisi. Saispa semmoisen haaveen, tiedätkö, haaveilla vapaasti omasta DJ-studiosta, mutta kyllä se on vaikeeta. Siinä on se ihminen, joka joutuu sen striimaamisen laittamaan sinne mirroriin ja itse YouTube-osoitteeseen, niin se on aina harmaita hiuksia tälle ihmiselle, joka sen joutuu liian lyhyellä varoitusajalla tekemään. Niin. Ei tommoset tube-studiot, niin ei ne ole semmoisen laiskan ihmisen heiniä. Vaikka mä täytän itseni kauniilla haaveilla, niin samaa tahtia mä täytän myös itseni halvalla suklaalla. Et ei niinku voi lopettaa herkuttelua. Et siinä on hei blueberryissä. Siinä on hei blueberry. Hei, onks mulla joku katsontavalo täällä? Mulla on ollut katsontavalo koko ajan. Onko muka? Pois. Onpa rumaa. Toivottavasti se ei nyt vaikeuttanut meidän elämää, mutta mulla on ollut katsontavalo koko ajan päällä. Mä oon katsonut katsontavalon läpi teidän silmiin ja ihmetellyt, miksi ne on niin kirkkaita. Ei Kekkilän kukka muuta. Tää on taas elänyt jossain ihan omassa todellisuudessa. Vitsi, että täällä on tämmönen Link to the Past-lehto. Että tässä mä voisin kuvitella otollisen valaistuksen myötä, että miekka ois kivessä. Mulla on vähän huono HDMI-kaapeli, niin mä en oo pystynyt pelaamaan ekaa Zeldaa. Mutta ois kiva välillä visiteerata kultaista kasettia.
eli Zelda 1, vaikka kaikkihan ne oli kullattuja kasetteja. Tai no en halua inttää True Collectorsien kanssa. True KVLT Kult. True Collectors tietää, että ei ne kaikki kasetit ollut kultaa, vaan ne oli myös muun värisiä ne kasetit. Että Zelda-kasetit. Ei tainnut Super Nintendon Link to the Past olla kultainen kasetti, vai oliko? Siitä voidaan olla montaa mieltä. Ah, mä törmäilen oksiin. Niin. Link to the Past. Mut sitten tais N64 olla jo kultaisia kasetteja, et tekiks ne sitten paluun vai mitä siinä tapahtui, mutta jossain vaiheessa kultainen kasetti oli vähän niinku taka-alalla ja sen mä muistan ikuisesti, kun meni serkulle ja istuttiin sinne puulattialle ja se näytti mulle vähän Zeldaa. Semmosta ei oo ikinä nähnyt, kun miten nuoren mieli kokee 8-bittisen Nintendon pelit ensimmäistä kertaa, kun se näkee, että pommi voi laittaa seinän viereen tai seinän, missä on semmoinen pieni rako ja sitten pum pum, putump kuuluu ja sitten kuuluu tidydydydydydin, eli salatun oven ääni ja sit sä yhtäkkiä päästkin seuraavaan dimensioon. Semmosta kokemusta mä en ikinä unohda, kun mä näin Zeldaa eka kertaa. Zelda. Se oli jotenkin niin lahjomaton kokemus ja sitten mä en tiedä, että tajusiks mä jo silloin vai kerrottiinks mulle, että kun sen konsolin avasi, niin kaiken sen kruunas Zeldan niin sanotun avoimen maailman seikkailun lisäksi se, että kasetti kultainen, niin se oli jotenkin silleen, ei tommosia kokemuksia unohda. Se on tosi ihanaa, että on saanut elää silloin, kun Syndi Lauper on laulanut arkajaloista. Niin nyt kun jos tulee vaikeimmat ajat, niin on jotenkin väliin semmoinen tosi kiitollinen olo, että on saanut pyristellä tällä planeetalla juuri oikeina aikakausina. Että on sen kautta sitten päässyt elämään ja kokemaan semmoista maagista. Sanotaan sitä nyt, no, oman aikalaisensa tuotoksia. Ysärilläkin oli vaikka mitä kivaa, kun oli Marilyn Mansonia ja Enigmaa ja Stratovariusta. Ja ai ai ai, kyllä on vaan meininki on ollut niin hurjaa täällä maallisella planeetallamme, että ei sitä voi oikein käsittää. Ja melkein mä itkenkin, tai no en mä itke, mutta mua vähän liikuttaa se, kun miettii, että sit mulla alkoi ihanasti Ragnarok Onlinein pelaaminen. Tuliko tähän usua? Alkoi ihanasti Ragnarok Onlinein pelaaminen sitten 2003. Niin se oli kans tosi hullu kokemus, kun näki kaikki ne ihmiset vilistävän siellä ja tajus, että noi kaikki on oikeita ihmisiä. Ne on kaikki niin kuin lähteneet tälle seikkailulle samalla tavalla kuin minäkin, että ne on kaikki tällä samalla seikkailulla. Ja kaikki oltiin sitten eri tavalla, eri vaiheessa omaa seikkailuamme, mutta selkeästi mä lähdin tavoittelemaan nettiroolipelien maailmasta sitten sitä kelpaavuuden tai onnistumisen tunnetta, samalla kun fyysinen vartaloni ja henkinen mieleni jäivät ikään kuin taka-alalle. Niitä laiminlyötiin. Ja ihminen jäi nojatuoliin istumaan ja klikkaili. Mutta oli se niinku jotenkin se kokemus siellä Ragnan maailmassa, että sain pelata pappia. En mä aluksi pelannut pappia, vaan semmoista ritaria, mikä sivalsi miekalla nopeaan tahtiin. Ja se oli jotenkin ihanaa. Ja sitten kun mä rohkaistuin, niin mä valitsin papin. Ja siltieltä ei olekaan enää ollut paluuta, kun sit mä olin pappi. Mä olin pappi Ragnarok Onlineissa ja se oli tosi ihanaa, kun pystyi käännyttämään epäkuolleita. Tuossa oli tosi liukas juurakko. Meinasin menehtyä suorassa lähetyksessä. Ei se jotenkin, se vaan jotenkin se elämä siellä nettiroolipelien maailmassa. Se oli jotenkin semmoista, että vaikka se jättikin kauhean handicapin mun henkiseen olemukseen ja fyysiseen olemukseen, että jäin tämmöiseksi niin kuin kuplautuneeksi, että en käyttäydy kuin ikäiseni, niin silti musta jotenkin se nettipelien maailma, se oli jotenkin niin kaunista,
nähdä, että no siis totta kai kun oli huono itsetunto, niin halusi vaan esiintyä se avatarin kautta. Että mä halusin niinku ilmentää, että täällä minä olen hoikka kuten kaikki muutkin. Ja sit mä pääsin pelaamaan nettiroolipeliä hoikalla hahmolla, niin ei perkele, kyllä se ei tarvinnut sitten. Mut sit totta kai tulihan siitä niinku aina pieni häpeänpuuska, jos tota ihmiset halus nähdä, että miltä sä näytät, niin kyllähän se sitten aina, että no, miltä mä nyt näytän, niin oli sekin semmonen juttu, että vitsi, pääsispä takas niin nettiroolipeliä aikakausiin, ja se oli jotenkin vaan niin perijuuri. Vaikka kyllä mä huistan, että mun mieleni oli ahdingossa ja selkeästi henkisellä tasolla taistelin sitä kokemusta vastaan, että ei niin kuin olisi halunnut tietenkään jämähtää siihen, että kyllä mulla oli angstia. Semmoista tukahdutettua, että piti aina pelata nettiroolipeliä niin kauan, että varmasti oli aivan lopen uupunut, niin sit pystyi nukahtaa suoraan, ettei tarvinnut ikään kuin jäädä puntaroimaan omia valintojaan tämän elämän suhteen, niin pystyi nukahtaa heti, koska muutenhan mä olisin jäänyt miettimään, että mitä hittoa mä oikein teen elämälläni, kun tää elämä ei kulje mihinkään ja muualla solmitaan niin kuin yhteisiä taipaleita ja lapsia, uraa ja kaikkea. No, mutta niissä, siis nämä on näitä juttuja, mitkä onneksi nykysukupolvet osaa silleen vähän ajatella, että mikä on järkevää ja mikä on perusteltu tapa elää ja mikä on niin kuin resurssien rajoissa ja mikä on, onko eettisesti oikein luoda uutta tietoisuutta tälle planeetalle, jos silläkin on iso kärsimyksen taivaallisessa edessänsä. Mutta nämä on tämmöisiä asioita, mihin en voi ottaa kantaa muiden ihmisten puolesta, mutta jotain semmoista tiettyä ajatus- tai liikehdintää olen nähnyt ihmisten tavoissa, miten eletään ja ehkä työtäkään ei enää niin hanakasti aseteta ihmiselämän mittariksi, ihmiselämän laadun mittariksi, vaikka totta kai jos mullakin olisi rahaa, niin sitten mä toteuttaisin unelmani, laittaisin studion pystyy ja toteuttaisin unelmaani, että en mä tiedä. Ehkä se työnteko siinä mielessä, että tarkoitus pyhittää, eikö miten se on? Tarkoitus pyhittää keinot vai miten päin se on? Niin kyllähän se tavallaan olisi semmoinen juttu, mikä voitaisiin ajatella, että ehkä meidän pitää tehdä se, mutta katsokaa tätä sievää. Tämä on jotenkin niin sievä polku. Ehkä mä lopettelen tähän nyt, kun on ollut tosi kaunis video ja kiva juttu ja vähän semmoista irvokasta piereskelyäkin tässä, mutta ei sille oikein mahda mitään, kun tämmöistä polkua lähtee taivaltamaan, niin kyllä siinä auttamatta tapahtuu myös sitä suolen liikehdintää samalla, että katsokaa kuinka kaunista on täällä. Ai että. Oi vitsi, kun mä voisin vaan muistella mun koko elämääni ikuisesti, koska se oli jotenkin niin rakasta mulle kaikki nämä kokemukset. Sen takia yksi amerikkalainen tubettaja, joka on vähän paksumman puoleinen niin kuin minäkin, hän muistelee aina lapsuuttaan ja pelihalleja ja pelattuja videopelejä. Se minua niin kovin hymyilyttää silleen myönteisessä mielessä, että voi vaan paeta sinne elämään menneeseen ja muistella lapsuuttansa ja pelattuja pelikonsoleita silleen tuota. Ei sille oikein näin kaunista elämää, mitä mulla on ollut, niin on se kyllä kiva, että on saanut suhteellisella terveyden tasolla kuitenkin. Tää on muuten nökötti. Tää nökötti tässä on, kattokaa. Se roikkuu ihan tommosen ohuen säikeen varassa, mikä ei edes näy. Se edes näy, mutta roikkuuko vähän vahvasti tommonella ja ton nökötin? Ui. Siinä oli nököttiä kerrakseen ihmisille. Niin näihin nököttimäisiin tunnelmiin varmaan täältä tänään, että en mä oikein tiedä mitä muuta. Käydään nyt siinä purolla vielä, että onhan se kuitenkin kiva käydä siellä purollakin vielä. On ollut kyllä fantastista olla taas teidän kanssa täällä liikenteessä, että en mä oikein tiedä mitään parempaa kuin syysvärien loisteessa vähän täällä pisteellä menemään ja kuvata samalla Advanced-kalustolla 4K-videota. Että onhan se tosi hienoa omalla tavallaan sekin.
eletystä elämästä puhumattakaan. Että. Oota, apu. Lucifer. Apu. No niin. Sitten mennään. Tässä on muuten näitä kölkkyjä, missä monet koirat. Tiedätkö, silloin kun on koiria ulkoilutettu, niin nehän kepsauttaa tassut tuohon. Niin täällä on tiedätkö, semmosiakin koiria, jotka ei välttämättä enää ole tällä olevaisuuden tasolla. Niin heidän kepsautuksensa jäljet kuitenkin näkyvät, välittyvät näissä tölkyissä. Se on mun mielestä ihan jees. Että voidaan heitäkin sitten muistella. Ja monet ylityskohdat on siunattu just näillä koirien kepsautusjäljillä, mitä on lukuisia. Lukuisia täällä. Se ei voi kuin ihailla ja ihmetellä, että koirat jättävät terveisensä niin sanotun lähestulkoon kirjaimellisen puumerkkinsä. Ja sen myötä minäkin kiitän teitä lämpimästi seurastanne kaikesta, mitä olette, kaikesta, mitä tulette olemaan. Olette sööttejä, parhaita ja ei muuta kuin liukastelematonta syyspäivää kaikille. Kiitos, että katselitte ja hei hei!